joo, se ei ihan lähtenyt niinku kuviteltiin. Ja vähän oikeastaan shokki jopa itsellekin, että miten huonosti pelattiin se ensimmäinen peli. Että harjoituspelit näytti jo todella hyvälle jossain vaiheessa. Power Raidissa voitettiin Helsingborg aika hyvällä pelillä. Ja sitten tuli tämä surullinen IFT-turnaus, missä eka peli oli sitten totaali farssi. Nyt ei oikein ehkä, nyt vähän samalla niin jatkettiin tämä ensimmäinen peli. Että huonosti valmistauduttu ja aika hermostunut peli. Semmoinen tyypillinen ensimmäinen, kauden ensimmäinen peli. Klassi kaatuu sillä, kunhan saadaan vaan omaa peli pyörimään. Eli ihan se, millä Power Raidissa pelattiin hyviä pelejä. Harjoituskaudella pelattiin hyviä pelejä. Meidän täytyy saada vauhtia kentälle ja täytyy vähän miehistyä noissa kulmatilanteissa muuten. Kaksin kamppailussa täytyy olla voimaa enemmän. Sieltä kautta ne tilanteet kääntyy meille sitten. Aina pieniä on, mutta ei anneta niitä häiritä. Niin. Siellä on 25 hyvää pelaajaa ja jos me niistä 5 saadaan kentälle, niin kaikki on hyvin. Seuraisin, jos olisin katsomassa, niin Häkkisen Teemua melko varmasti. Luulen, että Temeellä on vähän hampaankolossakin ehkä jotain ja haluaa näyttää edellisessä seuralla. Jos saadaan kone käynti, niin Klassik kaatuu 7-2.